laukaisee ohjaamaan keskialueen puolelle. Ja siitä Olli Palola lähtee haastamaan. 6 maalia ja plakkarissa ja nyt on 7. Olli Palola, henkilökohtainen show. Keskialueelta nappaa kiekon, kiertää Saipa maalin ja räjäyttää ensimmäistä kertaa Porissa Enersense Areenan huutoon. 7. Kaukalossa Appantanato. Arola. Puolustajan paikalta loistava syöttö takatolpalle ja mikä suoritus! Jesper Piitulainen iskee Jukurit uudestaan 3 maalin johtoon. Kapteeni käskee huutaa hiihoi ja kiekko maaliin. Aivan tyylikäs viimeistely Jesper Piitulaiselta. Kaapetto jatkaa vakuuttavia otteitaan Jukuri maalilla. Vesalainen. Loistava levitys, Lehterä maali kulmalle ja Iiro Pakarinen herkuttelee. Se on upea työnäyte IFK:n ykkösyyveltä. Iiro Pakarinen kauden 8. maali ja minkä kuvion päätteeksi. 9.30 Helsingin jäähallissa avauserää pelattuna. Ja liigan eniten YV-maaleja tehnyt joukkue iskee jälleen. Alueelta Kovacic jättö taustoilee, nyt on vapaana Kahadinen ja arvaatte varmaan mitä tapahtuu. Reed Gardiner tekee maalin. Peli on 2-3 ja tämä Kanadan ihmemies näyttää jälleen osaamistaan. Kauden 13 maali. Aivan vapaassa tilassa on Gardiner, sellaisessa tilassa, jota Kärppien kultakypärälle, liigan parhaalle maalintekijälle ei missään nimessä pitäisi. Jättää Lehterälle. Lehterä jättää puolestaan Vesalaiselle. Vesalainen keskelle, tulee maalipaikkaa, kädet käyvät. Vesalainen ja mikä maali! Kristian Vesalainen! IFK johtaa 2-0. Olipa upean näköistä jättöpeliä ensin. Läpimurtokypärä Nykyriltä, kultakypärä Lehterältä. Ja aivan upea haasto Kristian Vesalaiselta. Tulee laidolta pienellä suunnanmuutoksella keskelle.